Jussi Nevalainen ja Jakomäen kirjastossa toimin nykyään kirjastonhoitajana. Laitetaan noin, niin turhaan ei toi mun heiluminen tuolla näy nurkassa. Mä kerron kahden tämmöisen keissin kautta oikeastaan teille vähän sellaista, mitä mä näen, että yläasteen kanssa toimii oikein hyvin. Nimenomaan mulla on tämmöinen monilukutaidollinen näkökulma kaikkeen, mitä on tässä tullut viime vuosina tehtyä. Mä kerron vähän tässä sitten tarkemmin tipoittain. Tässä tulee siis tosiaan Minecraftia ja sitten virtuaalitodellisuuden käytöstä myös lukemisen edistämisessä ja lukutaitojen edistämisessä. Se, miksi mä nyt oon ehkä tässä, on mun tausta on kulkenut tähän sellaisia reittejä, että olen ollut 2000-luvun alussa Espoon kaupunginkirjastolla Sellossa jo nuorena nuorten kirjastotyössä itse. Sen jälkeen olen tehnyt paljon muuta, opiskellut Helsingin yliopistossa folkloristiikkaa ja valmistunutkin maisteriksi sieltä ja sitten kotimaista kirjallisuutta. Jakomäen kirjastossa olen ollut 2013 vuodesta lähtien. Ja tuossa on vielä laitettu, että operaatio pulssi yhteyshenkilönä siellä ja sitten pelaamalla monilukutaitoon hankkeen koordinaattorina olin 2019-2020. Ja sitten vielä, mikä liittyy tuohon virtuaalipuoleen tässä vahvasti, on tuo yhteinen VR-maailmamme hankkeen Helsingin kaupunginkirjaston yhteyshenkilö 2019 alkaen. Ja se, tavallaan se itse hankeaika on päättynyt, mutta se hanke jatkuu vielä sitten toisaalta, tai se toiminta, mitä se synnytti. Mennään tähän pelaamiseen Jakomäessä, että mikä pelaamisen rooli on ollut Jakomäessä nimenomaan myös lukutaitoihin yhdistettynä. Tässä oli taustalla silloin 2013, kun Jakomäkeen tulin, niin aika vaikea tilanne levottoman nuorisoporukan kanssa ja sitten nuorten kohtaamiseen kiinnitettiin sitä myöten sitten erityishuomiota. Jakomäen malli tehtiin semmoinen tapa kohdata nuoria ja perehdytetään kaikille se siellä aina erikseen ja pidetään kiinni siitä periaatteesta. Meillä meni koko nuorten kirjastotyö uusiksi oikeastaan. 2014 sitten oltiin remontissa vielä ja saatiin uudistetut tilat ja välineitä ja siinä panostettiin sitten siihen kanssa siinäkin kohtaa. Tässä kohtaa me kaivattiin nimenomaan koulujen NUTA-yhteistyön lisäksi positiivista ja rakentavaa yhdessä tekemistä kirjastossa ja se muodoutui meillä aika nopeasti pelaamiseksi, että se oli tosi semmoinen positiivinen tapa. FIFA-turnaukset ja Jakomäen kirjaston ja sen ympäristön mallintaminen Minecraftissa on jäänyt erityisesti mieleen. Mennään tähän Minecraftiin sitten. Mikä Minecraft ylipäätään on? Sehän on avoin pelimaailma. Se on ihan kaupallinen peli, mutta avoin pelimaailma kuitenkin, joka koostuu kuution muotoisista palikoista. Ne on vähän niin kuin pelimaailman legoja. Ja näiden palikoiden avulla voi rakentaa sitten mitä hyvänsä, vaikka kokonaisia kaupunkeja. Siinä on rakentamista, taistelua, selviytymistä ja yhdessä ja erikseen. Useimmat teistä kyllä tuntee varmasti jollain tasolla Minecraftin. Mun mielestä tämä on loistava alusta monenlaiselle nimenomaan luovalle tekemiselle. Jakomäessä mä oon järjestänyt tämmöisiä Minecraft-päiviä aikaisemmin, eli Operaatio Pulssi auttoi tässä. Se on semmoinen projekti meillä ollut, että yhteistyössä eri toimijoiden kanssa järjestetään maksutonta toimintaa nuorille. Kaikki tapahtumat saa yhteen vihkoon ja markkinoitua ja sitten on yhteinen markkinointi myös kouluissa, kirjastossa, Nutalla. Nämä yhdistivät tosi hyvin ikäryhmiä. Tämä rakentamisprojekti yhdistää monia medioita, eli siinä on monilukutaidollista yhdessä tekemistä, kun tutustutaan yhteiseen ympäristöön, että valokuvaamista, karttoja käytetään, tiedonhakua, käydään siellä ympäristössä. Ja tässä oli tosi hyvä juttu tämä, että sai mukaan näiden levottomien nuorten paikallistuntemuksen käyttöön. Eli he pääsivät tavallaan pätemään niin kuin siinä, kuinka hyvin he tunsivat sitä ympäristöä. Ja sitten tämmöinen yhdistävä kritiikki lähiön puutteita kohtaan tuli myös mun mielestä hyvin keskusteluun sillä positiivisen kautta. Me pystyttiin käyttämään mielikuvitusta sen ympäristön tavallaan kehittämiseen siinä. Tosiaan
tässä on jotain kuvia vaan siitä, minkä näköistä se on ollut sitten. Tuossa on enemmän pieniä lapsia tietysti innokkaana. Tässä me myös liitettiin siihen paljon askartelua. Eli tehtiin tämmöisiä pahvista ja printtaamalla tämmöisiä Minecraft-hahmokypäriä. Tämä oli hauska siitäkin, että sitten pystyy ottamaan hyvin tapahtumakuvia ja ei sinänsä ole tunnistettavissa tyypit, niin uskallan käyttää nyt vuosien jälkeen. Miten tämä sitten kääntyy tämmöiseksi avaruusseikkailu Kepler-7-7-kaksi? Siihen menen seuraavaksi. Mulla oli jo valmiiksi tosi hyvä kokemus Minecraftissa tekemisestä ja nimenomaan myös niin kuin semmoisena maailman jatkeena, että voimme luoda sinne fantasia-asioita. Ja sitten Kepler-6-2 tämä kirjasarja oli tällöin juuri alkanut vasta hiljattain, kun mä tätä käytin enemmän. Ja koululla oli sitten Jakiksessa kutosluokkalaisilla tämmöistä mediataitoviikon toimintaa. Ja mä ehdotin sitten, että avaruusseikkailu Kepler-6-2 kirjasarjojen hengessä voitais mennä. Ja sinne tuli pienryhmiä vuorollaan paikalle 8 oppilasta kerrallaan. Ja tämä johtui ihan meidän pienestä kirjastosta, pienistä resursseista, että oli vain yksi pleikka ja 4 ohjainta kerrallaan käytettäväksi. Ja sinne tuli aina 3 vartiksi 8 hengen ryhmä. Tämä sopi tuohon mediataitoviikon toimintaan hyvin kyllä. Ja jos nyt joku ei tuntisi tätä kirjasarjaa vielä, niin Kepler-6-2 kirjasarjahan on tämmöinen Timo Parvelan ja Pasi Pitkäsen ja Björn Sortlandin yhteistyönä tekemä kirjasarja, tosi suosittu, vie lukijan jännittävälle matkalle läpi avaruuden. Ja tässä lapset ovat kuin uudisraivaajia, kun he saapuvat Kepler-6-2, joutuvat vaikeiden valintojen eteen. Ja päästäkseen mukaan matkalle lasten tulee pelata läpi tietokonepeli Kepler. Tämä tarinakin tukee tavallaan tämmöistä, mun mielestä tämmöistä niin kuin monenlaisten medioiden käyttöä. Ja nämä on itse asiassa tosi hyvä skifi-sarja, tämä uusintaa monia vanhojakin science fiction kirjallisuusideoita mun mielestä tosi ansiokkaasti lasten kirjasarjaan. Tämä on ehkä alakoululle sopiva periaatteessa, mutta mun mielestä meillä ainakin Jakiksessa kyllä ihan vielä yläasteikäiset lukee ja tässä on tosi monta osaa tullut. Ja tässä päästään 4. osassa sitten asuttamaan vierasta planeettaa. Ja se oli just se mulle tässä tämä Minecraft-avaruusseikkailun innoittaja, tämä aihe. No Kepler-7-7 tulee nyt sitten tietysti siitä, että se on meidän postinumero tuolla Jakomäessä, niin heitin sitten 7-7 siihen tähän. Ja tähän tämmöistä esityötä, mitä piti tehdä, oli, että meidän piti työkaverin kanssa tallennettiin edellisenä päivänä uusi maailma Minecraftiin. Rakennettiin sinne noista palikoista semmoinen jonkinlainen avaruusalus, ja siitä sitten oli tarkoitus tulla pelin lähtöpaikka. Ehdotuksena tuossa oli pienemmällä brändillä, että tämän maailman voisi tietysti, jos järjestää useampia Minecraft-tapahtumia, niin olisi tosi järkevää käyttää hyväkseen nuorten osaamista. Eli semmoisen voisi niin kuin rakentaa sen pohjan sille maailmalle jo sitten jossain tämmöisessä Minecraft-päivässä tai jossain muussa yhtenä semmoisena pienempänä hommana. Ja sinne tarvitaan Kepler-6-2 kirjasarjaa tietysti paikalle, eli piti varata sitä, ja sitten mä oon vinkannut Kepler-6-2 kirjasarjan siinä alussa. Sitten mä loin tämmöisen lähtötarinan, että planeettamme ympäristön tila on heikentynyt, ja Jakomäen lapset on valittu sitten pioneereiksi uudelle planeetalle, tai nuoret. Koska? Ja tähän tullaan sitten oikeastaan vasta tämän niin kuin loppuvaiheessa, käydään läpi enemmän tätä, että miksi. Ja se selviää tämän pajan aikana. Tähän tarvitsee tietysti pelialustan pleikan. Pleikka riittää kyllä. Tietokone olisi aina parempi rakentamiseen, se on paljon tehokkaampaa. Ja pelivälineitä olisi hyvä olla, tässä mun mallissa oli 4 kerrallaan, eli pelipaikan voisi eristää vaikka sermillä sille 4 hengelle kerrallaan, jos tila on pienempi. Sitten piti valmistella tämmöinen lomake. Tämä on aika vapaan muotoinen mun mielestä, mutta 4 hengen astronauttiryhmille. Siihen merkittiin ryhmän nimi, jäsenet ja sitten yhteisten otsikoiden alle keskustellen harrastukset, kiinnostuksen kohteet, kielitaito, vahvuudet, haasteet. Ja tässä kohtaa ohjataan tosiaan tätä ryhmää
samalla, että sieltä tosiaan löytyy sit niitä vahvuuksia ja haasteita. Ai niin, ja semmoinen kohta tästä puuttu tästä listasta, mikä oli, että mitä he ottaisivat Jakomäestä mukaan avaruusmatkalle. Toteutus oli sitten näin, että piti olla pelipiste 4 kerrallaan ja Minecraft-ohjaimet valmiina siinä. Pöytä ja lomakkeet 4 valmiina siinä ja opettaja tuo sitten 8 hengen ryhmän kirjastoon. Ja sitten vinkataan siinä lyhyesti Kepler-Kuuskas kirjasarjaa. Jos joku on lukenut, niin on hyvä keskustella. Mielellään yksi työntekijä olisi hyvä olla opastamassa siirtokunnan rakentamista siellä Minecraftissa. Ja sitten opettajan kanssa yhteistyössä vaikka voisi toinen ohjata sitä lomakkeen täyttöä ja sitä ryhmätyötä siellä kanssa. Alussa briefataan siinä sitten kaikki, että mitä tulee tapahtumaan ja että kaikki pääsee pelaamaan kyllä oppitunnin aikana yhtä kauan vähän aikaa. Mulla oli aika haastava peliriippuvainen yhdessä tämmöisessä ryhmässä, mutta se saatiin silti onnistumaan, kun oltiin selkeitä. Tämmöisellä konseptilla mä lähdin tekemään tätä näin ja sitten tässähän oli tämmöinen, että mikäs nyt pieleen saattaisi mennä. Oli niin hienosti suunniteltu, hieno tapahtuma. No, mokat oli nämä, ja mun mielestä mokista oppijana parhaiten, siksi mä haluan näistä kertoakin. Resurssit oli tietenkin ihan pielessä. Tässä olin minä käytännössä yksin töissä meidän kirjastosta tässä, ja Minecraft oli pleikalla. Onneksi joka ryhmään niistä lapsista sattumuksin löytyy aina yksi Minecraft-osaaja oppilaista. He opetti tosi ansiokkaasti sitten muita siinä, niin ei tarvinnut sinne keskittyä pelipuolelle. Ryhmät tuli yhtä soittoa koko aamupäivän ja peräkkäin, ja sitten tarkoitus oli, että tästä kootaan koulun lauantai-tapahtumaan kuvia ja tarina sitten tästä jutusta. Heillä oli sitten vielä lauantai-tapahtumakin hieno siinä perään. Ja kun kaikki ryhmät oli käynyt ja päivä oli ohi, niin mä kävin tietysti tauolla siinä vihdoin. Ja kun mä palasin sinne Minecraftiin, että ottaisin niitä kuvia, kuvakaappauksia talteen ja muuta, niin tämä hahmo heräsikin sieltä Minecraftin paikasta, jotenkin mystisesti paikasta nimeltä Horna, mikä on semmoinen helvetillinen ympäristö. Tuossa on jonkinlainen kuva siitä reunassa. Ja mun piti selvittää netistä siinä kiireellä ennen kuin mun työpäivä päättyi, että miten sieltä Hornasta pääsisi pois. Piti rakentaa vielä portaali ihan tietyistä materiaaleista ja tuonne ympäristöön, että sieltä pääsi pois. Ja sitten oli vielä tämmöinen tyhmyys siinä, että oli tehty aivan valtava Minecraft-maailma. Ja näiden oppilaiden rakennukset oli aivan hukassa siellä jossain keskellä. Ja huijan hajan he olivat vähän tehneet niitä myös levälleen. Apuun tuli sitten tämmöinen pikkutyttö kirjastoon sattumoisin, joka halusi pelata Minecraftia. Ja minä sitten hyvin ovelasti värväsin hänet etsimään sieltä niitä rakennuksia. Hän oli onneksi aivan ok tämän homman kanssa, mutta kun palasin siinä vartin jälkeen ehkä, niin siellä oli Minecraftissa jo tullut yö ja tämä tyttö jotenkin hämmentyneen näköisenä harhaili jossain aavikolla. No, lopulta me löydettiin sieltä muutama onneksi, jotta saatiin se tarina rakennettua. Tuossa näkyy joku mökki ja kasvimaa sinne oli kanssa rakennettu. Mun mielestä se oli tosi hienoa, että he olivat aika lailla itsenäisesti nämä ryhmät, kun mä en pystynyt heitä edes valvomaan kunnolla siinä koko ajan, niin ymmärtäneet idean, että aha, nyt ollaan avaruudessa ja mitä tänne tarvitaan, niin heti oli kasvimaata rakennettu. Lopulta tässä nyt on tämmöinen pidempi tarina. Loin tämmöisen sitten näiden kuvien kanssa paketiksi opettajalle esitettäväksi siellä lauantai-tapahtumassa heille tästä avaruusseikkailu Kepler 7.7. Tämäkin on täysin vapaata. Mun mielestä tätä voisi käyttää jonkun ihan muunkin kirjasarjan parissa, melkein samaa ideaa. Ja tämä teksti nyt oli joku, minkä mä silloin kyhäilin. En aio kuluttaa liikaa aikaa tämän tutkimiseen. Tässä mainitaan vaan, että miksi oli valikoitu Jakomäen peruskoulun 6-luokkien oppilaat, koska he olivat niin monipuolisia. Ja sitten tässä on kaikennäköistä pientä tarinaa. Ja tähän on listattu myös, että mitä kaikkea he olisivat vieneet kotiplaneetalleen. Lähes kaikkihan sinne oltaisiin viety Jakomäestä, eli uimahalleja myöten. Ja
kotielämät ja päiväkodit ja kirjastot ja nutat ja koulun ja kaikki löytyy sieltä. Tässä ideana oli ja on mun mielestä tämmöisessä tehtävässä myös samalla tämmöinen ryhmätyötaitojen arvostaminen ja erilaisuuden ymmärtäminen. Eli meille löytyy esimerkiksi kieliä jokaisesta ryhmästä ihan älyttömästi. Ja yhdistettynä mä sain tähän tarinaan tämmöisen, että siellä oli suomea, englantia, venäjää, somalia, ruotsia, arabia, viroa, thaimaata, persiaa, kurdia, espanjaa, kiinaa, ankkalinnaakin oli. Ja vaikka mitä sian saksaakin joku sanoi osaavansa. Sallin ihan huumorin tässä jutussa, sekin oli plussa. Sitten oli paljon kaikkia urheilullisuutta, niistä harrastuksista löytyi. Ja me mietittiin, että mitä sitä astronautti voisi tarvita avaruusympäristöissä. Ja sitten oli hyviä pelaajia ja tietokoneiden ja älylaitteiden käyttäjiä, osasi ohjata kaikkia kulkuneuvoja, osasi käyttää Minecraftia niin taitavasti. Eli tästä saatiin tämmöinen tosi positiivinen tarina ja kokemus oli tosi niin kuin positiivinen itsellä siitä, että me tehtiin sekaryhmät tahallaan, vähän niin kuin sekoitettiin, ettei vaan sen oman kaverin kanssa aina olisi samassa, ja sitten siinä jotenkin tuli semmoinen, että vaikka ei olisi lähtökohtaisesti ehkä halunnut juuri jonkun kanssa siinä olla, niin siinä saatiin aika hyvin esiin se opettajan kanssa koko ajan se, että miten tärkeää on myös se, että on erilaisia persooniakin. Että siellä oli myös sellaista, että joku oli hiljaisempi ja muuta, niin nostettiin se esiin, että sitähän tarvitaan ryhmässä, että kaikki ei voi olla suunnapäänä. Tämmöinen oli tämä Minecraft-seikkailu. Mun mielestä vaan semmoinen pieni esimerkki, mistä voisi niin kuin ammentaa hyvin monenlaista. Se, mikä kannattaa tietysti tehdä paremmin kuin minä, on ehkä, että kaikki ei tarvitse tehdä samoja virheitä. Että pyrkii siihen, että kyllä niitä resursseja aina pitää olla tosi paljon. Että on työntekijää, joku ohjaamassa siellä opastamassa pelipuolella auttaisi jo paljon. Ja tietokoneita, jos on mahdollista käyttää Minecraftia, niin rakentaminen on huikean paljon nopeampaa ja tehokkaampaa. Niin. Mennään vielä, mä halusin tässä vielä ehtiä tässäkin ajassa käydä läpi tämmöistä toista kuviota, missä on ollut mukana. Tässä käytetään virtuaalisuutta, mutta tämä idea ei ole mun mielestä kauhean kaukana tästä. Ja mainitsen vielä tässä välissä, että mä oon tehnyt tosi eri ikäisille näitä kaiken näköisiä vastaavia. Joten mun mielestä nämä on niin pienillä muokkauksilla tehtävissä kaiken ikäisillä loppujen lopuksi, että ei kannata unohtaa sitä mahdollisuutta tässä ollenkaan. Mä lainasin pikkusen tuolta yhdestä VR-hankkeesta, mistä tässä kerron nopeasti, niin täällä oli niin hyvin kerrottu virtuaalitodellisuudesta Johanna Ylipullin toimesta eräässä toisessa seminaarissa, mitä myös mainostan tässä kohta. Mutta virtuaalitodellisuus tarkoittaa tämmöistä tekotodellisuutta. Se on tietokoneen avulla ainakin yleensä luotu keinotekoinen ympäristö. Muistuttaa yleensä aika lailla todellista ympäristöä, mutta voi olla myös täysin kuvitteellista tai sarjakuvamaista tai mitä hyvänsä. Ja visuaalisuus on nykyisin ainakin vielä se ehkä tärkein siinä, mutta äänimaailma ja liikeärsykkeitä joskus käytetään, esineitäkin voidaan lisätä joskus tavallaan, tai esineen kaltaisia asioita. Tilallinen media on virtuaalitodellisuus luonteeltaan. Siihen kuuluu immersio, eli uppoutuminen. Erilaisia tiloihin tutustumista se on, ja erilaisia tilanteita pystyy simuloimaan, kuten koulutuksessa. Lentosimulaattorit on ehkä vanhimpia esimerkkejä. Terveydenhoito on ehkä semmoinen, mitä on käytetty myöhemmin enemmän. Ja tämä on mun mielestä semmoinen vähän niin kuin tuoreempi ehkä ajatus tavallaan ei, mutta VR mahdollistaa myös toisten asemaan tilanteeseen asettumisen. Eli empatiateknologina voi käyttää. Tämä on jo sillain vanha ideana. Kerron vielä kirjallisuudesta kohta vähän tarkemmin, mutta 1800-luvun panoraamamaalaukset on esimerkiksi jo ollut joskus ja elokuvat on sitten kiihdyttänyt. Kirjaston ajatus tässä, niin kuin miksi me ollaan VR:ää tuotu kirjastoihin, on ollut, että kirjasto on erityislaatuinen julkinen tila. Ja VR sitten voi olla tämmöinen laajennus sille julkiselle tilalle.
kirjaston tarjoamien palveluita, mitkä on itse asiassa meillä ihan kirjastolakiin aika sopivasti kirjattu, niin virtuaalitodellisuus sopii itse asiassa aika hyvin. Ja mediateknologiakasvatus on se konteksti tietysti. Ja meillä oli tämmöinen virtuaalikirjastoprojekti, missä mä olen ollut yhteyshenkilönä Helsingistä vaan, ja tarkoitus oli tuottaa tämmöinen virtuaalitodellisuus kirjastojen käyttöön. Ja tämä on nyt jo olemassa, tätä saa kirjastot käyttöönsä ympäri Suomen. Tässä oli mukana Oulun yliopistoa ja pääkaupunkiseudun kirjastoja ja Aalto-yliopistoa ja Oulun kaupungin kirjastoa. Ja nyt mä lainaan vielä vähän Katarina Ervastilta nopeasti, etten tee kahteen kertaan turhaan töitä, niin tässä on hanke pähkinänkuoressa. Käydään tosi nopeasti läpi, ettei mun aika lopu. Tästä on saatavissa lisää tietoa ja tässä mun esityksessäkin tulee linkki, mistä pääsee katsomaan sitten esityksiä aiheeseen liittyen. Mutta tässä luotiin tosiaan virtuaalimaailma ja yhteinen virtuaalimaailma rakentuu kirjavinkkien lukemisen innostamisen ympärille. Ja se todella lopputuloksessa rakentuukin. Siinä lopputuloksessa kerätään itse asiassa oikeita kirjallisuussitaatteja kirjaan ja sitten genre määritellään ne hyllyyn lopuksi. Näitä kaikkia ei tarvitse meidän käydä niin tarkkaan tässä läpi. Te saatte tästä kyllä lisää tietoa. Mutta tässä oli, mainitaan nopeasti, että Anders Wacklin, nuorten kirjailija, joka on kirjoittanut nimenomaan virtuaalitodellisuuteen liittyvää nuorten skifikirjallisuutta, niin on tässä ollut käsikirjoittamassa tämän koko virtuaalitodellisuuden. Ja nyt on kaikki kutsuttu tosiaan mukaan tähän. Tuossa on meidän seminaarista vielä nopea kuva, missä Jussi Väyrynen tuolta Vantaan kaupunginkirjaston puolelta pelaa tätä meidän sovellusta ja se on heijastettu ruudulle. Ja täällä on Anders Wacklin kertomassa kanssa sitä käsikirjoituksesta. Eli tässä on nyt se, teidän kannattaa tosissaan, jotka kiinnostuitte tästä, niin ennen kuin mä vielä lopuksi kerron nopeasti yhden konseptin, mitä mä oon käyttänyt näitä itse käytännössä ryhmien kanssa, niin täällä on linkki. Toivottavasti saadaan tämä sitten johonkin yhteiseen paikkaan teille kaikille vielä tämän esityksen jälkeen. Mutta täältä löytyy ainakin toistaiseksi vielä nämä seminaarit kirjastokaistalta ja siellä on niin kuin paloteltuna ne minunkin esityksiäni enemmän siellä. Siksi voin käydä nyt aika nopeasti tämän lopun tästä läpi. Eli virtuaalikonseptit ryhmäkirjastokäynnillä tuolla kerron myös seminaarissa niistä, eli sieltä videolta pystyy myös katsomaan sitten. Mutta käydään nopeasti läpi. Kielikahviloita ja virtuaalikirjatarjottimia on mulla ollut otsikkona. Mulla on ollut ammattiopiston Valma-ryhmiä esimerkiksi näitä tekemässä Oodin monitoimitilassa jo 2020 ja nyt itse asiassa tällä viikolla. Laajempana tavoitteena siinä oli tukea ammattiin opiskelevien nuorten elinikäistä oppimista ja lukutaitoja, opiskelua ja tietoyhteiskunnan selviytymistä, kehittää toiminnallisia menetelmiä ja toimintamuotona pelaaminen on ollut tässä. Mun ajatus tässä on ollut ihan kieltä opiskelevien ammattioppilaiden integroiminen suoraan teknologiseen yhteiskuntaan, eli avataan monilukutaidon käsitettä ja yhdistetään virtuaaliteknologiaa ja taidetta on yhdistetty tämmöisellä Finnish Virtual Art Galleryllä. Tällainen kielikylpy on ollut semmoinen, että siihen on varattu 1,5 tuntia vierailuun opiskelijoita 10-15. Meillä oli vain yhdet virtuaalilasit kerran, eli tämä onnistuu sillainkin. Kaikille tulostiin sanasta paperia, kyniä ja älylaitteina toimi hubletit lähinnä tiedonhakuun. Mitä tahansa tabletteja tai sitten opiskelijoiden omia kännyköitä, älypuhelimia voi käyttää. Me jättiin koko ryhmä kahteen osaan ja laitettiin puolet tutustumaan Oodin tiloihin ja etsimään mukavaa paikkaa sanastotehtävälle ja sitten oli tiedonhakulaitteet mukana. Puolet jäi paikalle ja jokainen pääsi sitten halukas muutamaksi minuutiksi ohjatusti tutkimaan virtuaalista taidegalleriaa tässä tapauksessa 2020. Nämä heijastettiin nämä tapahtumat Kankaalle. Tämä on tosi tärkeää. Kannattaa aina, kun tekee virtuaalijuttuja yhdessä jollain ryhmällä, niin kannattaa järjestää keino vaikka Chromecastillä tai jollain opetella se, että saa sen kaikille näkyviin. Silloin pystyy näyttämään itse, miten sitä
siellä toimitaan siellä virtuaaliympäristössä ja muuta ja kaiken tämmöisen, se on niin paljon helpompaa näkee, mitä siellä tapahtuu. Ja me pystyttiin katsoa tauluja yhdessä. Siellä on itse asiassa oikeita tauluja tuossa taidegalleriassa. Se on ihan, löytyy jostain Steamista nimellä Finnish Virtual Art Gallery tai jotain, pystyy sen löytämään sieltäkin. Suomalaisen tekemä ja oikeita tauluja sinne, Simbergia ja muuta laitettu. Mutta mulla oli tämmöinen ihan improvisoitu lista sanoja erilaisia listalla ja apuna sitten oli työkaveri tässä onneksi auttamassa. Ja sitten oli semmoinen, että sijoitetaan sana sopivaan aiheeseen lopuksi. Maahanmuuttajille tämä on mennyt niin, että he ovat etsineet omalla kielellään vastaavan sanan ja sitten laittaneet niitä tänne aihepiireihin. Ja ollaan sitten just mielenkiintoisia syntynyt siitäkin, että kaikista kielistä ei välttämättä löydy tai vanhasta sanakirjoista ei välttämättä löydy kaikkia teknologisia sanoja tai niillä on ihan eri merkitys. Niin löydettiin tämmöisiä hauskoja yhdistelmiä paljon. Taide ja televisio, taulutelevisiosta syntyi taulutelevisioyhdistelmä myös ja kaikkea tämmöistä. Tärkeintä tässä oli elämys ja kielen rauhallinen käyttö ja tutustuttiin sanastoon. Myös sen teknologisen kielen ymmärtäminen, sen tärkeys korostui ja semmoinen pelilukutaito, että erilaisten ympäristöjen niissä toimiminen on jännää. Tuon mä ohitan, että mulla ei lopu aika täysin. Tässä oli niin paljon asiaa, haluaisin kertoa tästä enemmän, mutta teidän pitää katsoa sieltä kirjastokaistalta varmasti sitten tarkemmat tiedot tähän. Sieltä löytyy hyvät ohjeet, siis myös näiden ihan käytännön, mitkä lasit ja kaikki löytyy. Mutta kielikylvyissä oli ajatuksena kielellisen integroitumisen tukeminen. Sitten tässä metsänhaltija sanojen jäljellä, mikä on tämä meidän kirjastojen yhteinen virtuaalisovellus, niin siinä toimi tosi hyvin tällä viikolla viimeksi vaihtamalla vaan aihepiirit luonto ja teknologia. Sieltä löytyi ajatus relevantista kielitaidosta eri ympäristöissä. Sähkö ja energia oli mielenkiintoinen, löytyy molemmista, kun me keskusteltiin aina lopuksi sitten opiskelijoiden kanssa. Verkkoja ja hiiriä myös löytyy, mutta vähän eri merkityksellä. Vielä yksi nopea kirjatarjotin. Tämän kerron hyvin nopeasti, koska tässä ei muuta käytännön juttua ole kuin, että tämä liittyy tämmöiseen kirjakattaus kirjamaisteinen buffet, minkä on pöllinyt Sipoon kirjastolta. Eli idea on yksinkertaisimmillaan se, että täytetään pöytä kaunilla kirjoilla, niin että kansikuvat näkyvät. Oppilaat tulee paikalle, saavat selailla kirjoja, valita ja tutkia rauhassa. Ja minä olen lisännyt tähän semmoisen, että mä olen merkinnyt kirjoihin valmiiksi kohtauksia, missä kuvaillaan jotain virtuaalitodellisuutta. Ja sitten vetonaulana tähän järjestetään niin, että meillä on mahdollisimman paljon laseja paikalla ja ohjaajia vetämässä. Että kaikki pääsee joku 10 minuuttia pelaamaan, vaikka jotain minipeliä tuossa meidän virtuaalimetsissä, siinä metsänhaltijasovelluksessa. Ja se on semmoinen lisäelämys. Sitä voi ajatella sisäänheittona, eli että opiskelijat ja oppilaat voivat tulla vapailla tutustumaan paremmin niihin virtuaalimetsiin. Eli se on hallittu kokeilu kannustaa lukemaan ja tulemaan myös kokeilemaan kirjastoon sitten sovitusti tai miten kukakin sen pystyy järjestämään. Se on hyvä juttu, koska tämän voi sanoa myös sen, että sillä saa vähän rauhoitettua sitä, että jos joku haluaa jäädä jumiin siihen, niin antaa sen mahdollisuuden, että meillä saa tätä sitten kokeilla muulloinkin. Sopii ihan kaiken ikäisille oikeasti. Olen kokeillut jo useammalla eri ryhmällä. Tätä ei tarvitse jäädä tähän jumiin, mutta olen koonnut listaa myös kirjoista missä ja kohtauksista, missä kuvaillaan virtuaalitodellisuuksia. Siellä on myös Anders Wacklinin Censored Reality-trilogiaa ja Kepler 6.2. ekan osa peli muistuttaa tätä. Sitten voi olla hienompia ideoita, kuten Norman Spinradin Deus Exessä, tietoisuuskoneessa ajatus, vanhempi Skifi-kirja jo. Tai Johanna Tommolan Yöllinen elämämme, missä on uhkasimulaatioteoria esitetty. Suomalainen teoria, että unet ovat uhkasimulaattoreita. Sopii virtuaalitodellisuuteen. Kaikki on tosi uutta. Sen takia suosittelen kaikkia lähtemään nimenomaan ajoissa kaikkien vaan mukaan, koska saa mokata, kun tekee ekojen joukossa. Ja 1935 on jo kirjallisuudessa itse asiassa ensimmäinen tunnettu virtuaalilasien esittely. Tämmöinen Weinbaum. Stanley G. Weinbaum on esitellyt
hyvin tarkkaan kuvaillut tässä laseja, miten semmoiset toimisivat. Ja nykyään semmoisia on sitten olemassa, ainakin jossain muodossa jo käytännössä. Ja tässä ajatuksena taustalla tämä, että kaunokirjallisuus todella vaikuttaa tulevaisuuden teknologioihin ja ohjaa niiden suuntaa. Ja kaunokirjallisuus auttaa meitä ymmärtämään ja osata lukea niitä uusia teknologioita. Mehän olemme jo harjoitelleet kirjallisuudessa. Kiitos ajastanne, pahoittelen, menin ainakin minuutin yli ja vähän kiireelläkin jouduin paukuttamaan, mutta olen tämmöinen ja innoissani näistä asioista, joten tässä lisäkysymyksiä mulle ehdottomasti saa aina laitella vastaalleen, kun ehdin. Olen Helsingin yhteyshenkilö tähän metsänhaltijasovelluksen käyttämiseen ja voin ohjata oikeille tahoille. Näistä saa lisätietoa ja sitten tosiaan se linkki, mikä oli tuolla mun esityksessä, niin koitetaan saada se teille kaikille, jotka haluavat sitten myös tulemaan, niin voitte sitten katsoa vielä tuolta kirjastokaistalta tarkat esitykset siitä, miten tämän voi ottaa käyttöön ja miksi. Kiitti paljon jaksamisesta. Kiitos paljon, Jussi, oikein hienosta esittelystä. Oli mukava nähdä paljon tuommoista konkretiaakin. Ja, tässä nyt katon meidän osallistujalistaa tähän kokoukseen. Niin en tiedä, onko jotain ongelmia, mutta seuraava puhuja näköjään on vielä tullut tänne kokoukseen sisään. Niin jos jollakin on jotain kysyttävää, niin nyt on vielä ehkä hyvä aika kysyä. Kyllä, nyt saa ehdottomasti minulta kysellä kanssa. Mitä huvittaa? Siellä Ella Airola viittaa ainakin. Joo, tervehdys. Mä voin ainakin esittää kysymyksiä. Kiitos Jussi esityksestä. Mua jäi kiinnostaa se Minecraft-kokeilun kohdalla. Että jos siihen osallistui koko luokka ja sanoikin, että mukana oli ehkä niin kuin enemmän pelanneita, jopa peliriippuvaisiakin lapsia, mutta entäs sitten sellaiset, jotka ei ollut koskaan pelannut mitään? No sanotaan näin, että mä olin hävettävän huonosti valmistautunut just siihen, että aika kiireessä me tämä järjestettiin. Opettajiltakin tulee meille kirjastoon aika usein tosi nopeasti tämmöiset tarpeet ja mä haluan aina kuitenkin vastata siihen, mutta se oli kyllä niin kuin, että mulla oli huolenaihe tästä, mutta mulla kävi ainakin tuuri sitten sillä tavalla, että ne Minecraft on sen verran tunnettu jossakin ikäryhmässä, ainakin oli silloin pari vuotta sitten, että se onnistui tosi hyvin ja he auttoivat toisiaan ja he oppivat. Ja toinen oli ehkä se, että siinä ei ollut semmoista niin kuin liian ikävää, semmoista niin kuin haastavaa tavoitetta siinä pelaamisessa, vaan että me rakennettiin sinne kylää ja se on aika vapaamuotoista, että siinä ei oikeastaan tarvitse paljon muuta osata kuin, että joku auttaa sen palikan valitsemaan sieltä ja sitten, että jollain napilla, että millä napilla saat sen sinne laitettua. Sitten sä voit koota niitä palikoita, että se on silloin tosi helppo se Minecraft. Ja sitten jos ei just aseta semmoista liian kovaa tavoitetta, niin se jää positiivisen puolelle kuitenkin se kokeilu sitten tämmöiselle ensikertalaiselle. Näytti siltä, että moni innostui niin, että halusivat tulla kirjastoon pelaamaan Minecraftia sitten vapaa-ajallakin.